Mä en tiedä millai teillä muilla, mut mä olen huomannut, että elämässä on semmosia tilanteita, missä ainakin tämmöiselle kohtalaisen musiikkiharrastaja ihmiselle, niin sillain niinku päässä soi sillain niinku taustamusana semmonen niinku jonkin hetken soundtrack. Jos nyt tätä hetkeä niinku tätä hetkeä tässä mietin, niin se mikä soi päässäni on Narvan marssi puolitemmolla soitettuna, ja soittajana on varmaan lähes kaatokännissä oleva Sentenced-yhtye. Yhtyen niinku räpeltämässä sitä, niin nämä on ehkä nyt niinku niitä hetkiä. Et ei tämä nyt niinku tää työn nyt ehkä välttämättä niinku vaativuus, mut ja mä nyt olen yleensä ollut aika hyvissä niinku väleissä katsastusmiesten kanssa, mut en mä nyt ihan tiedä, mitä on niinku päässä liikkunut, kun on tämmöisestä vanhasta, vanhasta 90-luvun lopun servoletista annettu leimahylky sen takia, että tämä puskurin taustapalkki on ruostunut ja käsketty hitsaamaan se niinku samanlaiseksi, mitä se on ollut. Tämä on nyt ehkä vähän semmoinen kyseenalainen, että jos taas olisi vetokoukellinen auto, niin se edes olisi koko helvetin palkkia enää jäljellä. Vähän nyt ehkä sen tyyppinen homma, mutta kai sitä pitää tehdä työtä käskettyä kumminkin. Lievästi karvia linjoja.